aamiaista Belvitalla. Energiaa koko aamupäiväksi. Petasin, polskin ja Timo säikytin. Ostin teknologiaa näin koiran bongoissa ja tehtiin tämä mainoskin. Ainoat aamiaiskeksit, jotka todistetusti vapauttavat hiilihydraatteja hitaasti 4 tunnin ajan. Belvita, parhaat aamut. Espoon Kriisinmäkeen, Sellon naapuriin, rakentuu Tervetuloa takaisin suoraan lähetykseen. Ennen katkoa näimme Hippu Kylberin ja hänen ystävättäriensä upean esityksen. Seuraavaksi lavan valtaa Käpylän rockifaija Jani Pesonen. Viime viikolla Jania huolestutti, miten hänen vaimonsa Essi pärjää kotona lasten kanssa. Me tapasimme Janin ja Essin viime viikolla Kingin harjoitusten alla. Vähän vielä imasee ennen kuin lähden. Muuruset pois lattialta. Mikähän oli Strömpa sanoi, että sä pärjäsit tosi hyvin täällä viime lauantaina. Hyvin se menee nytkin. Jos jotain muista, niin kysyt Eliakselta. Kuunteleeko sä? Mitä te teet? Joo. Mitä te teet? Teekö töitä? Ei. Sä et ole sovittu, että ei töitä lauantaisin tästä päivästä 8 viikkoa. No sulla jotain sä tehdä sen sunnuntaina. Joo. Okei. No. Muistatko sä? Tässä. Nää on... Se on ruoka. Lapsen ruoka sen. Niin. Jos et jotain muista, niin sä oot Strömberg. Strömberg Ville. Ja lasten kummi. Niin. Okei. No mut hei, 10 puistoa. Kato ulos, jos tulee vettä, niin kurikset jalkaa. Kenelle? No lapsille tietysti. Kurahousut. Ai niin. Puistoon, niin sitten... Sitten me ollaan siellä... Ollaan puistossa ja... Mut ei mitään hätää. Mä sovin Strömberg ja Kähösen kanssa, että ne tulee katso Skidien kanssa sinne. Katot niitä ja otat malleja. Niin just. Hyvä. Ja sitten koska sä et pysty tekemään näitä nyt, niin sä olet lähdössä... Mä oon lähdössä sinne Kingin laulutreeneihin. Niin Riikulta. Hei. Hyvin. Me kuunnellaan täältä radio. Äiti pärjäilee kyllä. Tietenkin. Sehän ne lapset on. On varmaan joku huone päällä. Hyvät naiset ja herrat, Jani Pesonen! Terve Jani. Kotona oli ilmeisesti viime viikonloppuna mennyt aika hyvin. Joo, aivan loistavasti oli mennyt. Mä voin kertoa, että mä pääsin kotiin, uskomaton juttu, ihan ihana hetki siitä. Mä pääsin kotiin, ihan hiljasta makuuhuoneessa, eli kaikki mun rakkaat ihmiset nukkuu. Et siellä on Elias, Siiri, Essi, Kähis ja Strömpa, kaikki. Hetkinen, nyt musta tuntuu, että joku puuttuu. Eikö se ole 3 niitä lapsia? Joo, siitä pikku Miikka pitää antaa Essille, että se oli unohtanut eli syöttötuoliin iltapalalle, mutta siellä se veteli Zetorin naamapuurossa, mutta se on semmonen iskä pikku sissi, että ei se ollut sit moksiskaan, se on tullut ihan isänsä, mutta en mä Essiin syytä, että olisiko niin 2-3. No. Nää on näitä, että kaikkihan on mukavaa sillä tavalla. Niinpä. Hei, sä aika lailla hurmasit Suomen viime viikolla. Onko sulla ollut kiireviikko? Okei, no joo, kieltämättä on ollut kyllä tosi kiireviikko, että Essi oli työmatkalla ja sitten lapset oli oksennustaudissa. Mut se on sit sairasta lasta katsellessa, niin siinähän muistaa, että mikä on elämässä tärkeää. Niin. Jääkö sulle ollenkaan itsellesi mitään aikaa ajatella? Joo, no aika vähän on kyllä ollut. Paitsi torstaina niin mä olin menossa vetää semmoista kehitysvammasta bändikoulua tai kerhoa ja siinä matkalla pysähdyin verenluovutukseen ja siinä kun mä päästiin pari vanhempaa naista mun edelleen, niin siinä mulla oli aikaa kelailla sitten, että...
Vähemmät naiset, ne on lähellä sydäntä meidän kaikilla. Niin, siinä mä sitten kelailen ja tää laulu tuli niinku mun mieleen. Se niinku tippui niinku vastasyntynyt lapsi mun syliin. Ja mä luulen, että se on nyt aika niinku laskea maailmalle ja katkaista napanuoret. Hyvät naiset ja herrat, Jani Pesonen! Taas me kohdataan, kuin päiviä ois mennyt vain. Elämälle kiitos, jatketaan. Siitä mihin jäätiin viimeksi kun tavattiin. Meikit naamoilta, me naurettiin. Yksi sai kaiken, mutta liian aikaisin. Toiselta jäi. Oh. Minä uskalsin kylmään veteen sukeltaa. Tunnen itseni nyt kokonaan. Korkkarin kasvottaan ilta hotelille. Mun sielun sistoille, supernaisille. Laseessa kuuluvaa, silmissä kultaa. Ja auringon nousu, ikuisuusaikaa. Upea veto, Jani Pesonen. Ihan kananlihalla ainakin täällä. Mitä sanoo tuomaristomme Iina? Siis Jani, toi sun läsnäolo, se on jotain niin koskettavaa. Toi sun presenssi on niin vahva, että mä näyttelijänä mietin, että mitä sä ajattelet, kun sä laulat. Niin kuin tässä biisissä vai? Niin. No Essi, naisia, varsinkin suomalaisia naisia. Tää on kylmä maa, mutta meillä on ihania naisia. Ilman naisiahan me miehet ei voi olla miehiä. Mullakin on sisällä... Mullakin on sisällä niin paljon rakkautta, että mä en tiedä mihin mä sen laittaisin, jos meillä ei olisi naisia. Kiitos. Mitä sanoo legendaarinen tanssi- ja koreografi veneenkuljetusväline Airo Samuliin? Näyttää siltä, että Airo on kerrankin sanattomana. Entäpä malli, juontaja, pianisti Anne-Seppo Hovikukko-Hovi? Moi Jani. Moi! Sä näytät upealta. Thanks, säkin näytät ihan persoonallisesti. Osaat sä leipoa? Joo, kyllä meille leivotaan, että torstaisin me tehdään pannukakkuja ja perjantai on sämpylöpäivä. Ei vitsi, musta tuntuu, että koko Suomi haluaisi leipoa sun sämpylöitä. Tällä hetkellä siis tämmösen pullanpaista ja puumakin uunilämpärä. Musta sun ääni on kinuskia. Sitä on ihana kuunnella. Ainut miinus, ainut kritiikki on se, että sä et just tällä hetkellä oo täällä suutelemassa mua kielellä. Okei, ja ihan kiva saada tollaista palautetta kyllä, että se aina palaute aina eteenpäin, mutta kyllä mä oon Satamani valinnut ja ankkuri on kyllä tiukasti pohjassa. Sä oot ihana, mä en kestä. Kiitos Anne-Seppo, muut tuomarit, kiitos Jani. Kiitos. Jos tämä laulu